Syvällä alapuolellamme, missä valo hiipuu ja vesi on vierasta, elää helvetin vampyyrikalmari. Sen nimi on painajaisesta, mutta sen selviytymistavat ovat todellisia. Se pelottaa viitallaan ja jättimäisillä silmillään. Se näyttää vieraalta, vaikka se onkin meren asukki. Unohda meren titaanit. Helvetin vampyyrikalmari on yleensä alle 30 senttimetriä pitkä. Se näyttää pimeyden hirviöltä ja käyttäytyy oudosti. Musteen sijaan se vapauttaa kylmästi hohtavaa limaa. Se sokaisi ja hämmentää vihollisen. Sen räpyläkädet taittuvat mustaksi sateenvarjoksi. Se, mikä näyttää demonilta, onkin hiljainen selviytymisen mestari. Se asuu paikassa, missä happea on tuskin lainkaan. Jos katsot helvetin vampyyrikalmaria tarkemmin, se tuntuu samalla sekä pelottavalta että kiehtovalta. Sen 8 käsivartta on yhteenpunottu räpylällä, muodostaen yhtenäisen viitan. Sisältä törröttää pehmeitä nystyjä tai piikkejä. Sivuilla 2 pyöreää evää väreilee, kuin korvat. Sen iho on tumman viininpunainen, melkein musta, siksi se katoaa syvyyteen. Valtavat silmät nappaavat harvoja välähdyksiä vieraasta valosta. Sen kehossa on pieniä valaisimia, fotofororeja. Naps, pökoja olento, sammuttaa itsensä. Naps taas eriä se välkehtii uudelleen. Kuin pieni majakka yön vedessä. Pääpiirre, miksi helvetin mustekalaa kutsutaan avaruusolennoksi, on elämä vähähappisilla alueilla, minne kalat eivät uskalla. Se säästää joka liikkeen, sydän lyö hitaasti, lihakset ovat pehmeitä, aineenvaihdunta on hidastunut. Aktiivisen metsästyksen sijaan se vapauttaa 2 ohutta sisään vedettävää rihmaa. Helvetin mustekala kerää niillä merilunta, orgaanisia hiutaleita, meduusan ja äyriäisten jäänteitä. Uhkauksen uhatessa se kiertyy ananakseksi, kääntää vaippansa, piilottaa päänsä ja paljastaa piikkinsä. Sitten se heittää takaa-ajajaa kohti bioluminoivan liman pilven. Vampyyritursas asuu trooppisten ja lauhkeiden valtamerien pimeissä syvyyksissä, satoja metrejä pinnan alla. Siellä on kylmää, hiljaista ja vähän happea. Kilpailijoita on kuitenkin vähän. Vampyyritursas leijuu lähes liikkumatta. Evät ovat levitettyinä kuin laskuvarjo. Se pyydystää kärsivällisesti kaiken, mikä hitaasti laskeutuu ylhäältä. Tämä tila piilottaa sen nopeilta petoeläimiltä. Fotoforien välähdykset saavat sen katoamaan pimeyteen hetkessä. Täällä vampyyritursas säästää happea. Se liikkuu evillään hitaasti kuin ilmalaiva. Miksi vampyyrikalmari ei tukehdu? Monilla pääjalkaisilla veri on sinistä kuparin ja hemosyaninin takia. Kylmässä vedessä se kuljettaa happea erityisen hyvin. Tällä lajilla on suuret kidukset ja hidas aineenvaihdunta. Sen liikkeet ovat säästeliäitä. Siksi vampyyrikalmari elää siellä, missä muut eivät pärjää. Valoa antavat fotoforit, pienet lamput. Ne käynnistävät kemiallisen reaktion ja välähtävät lyhyesti. Tämä naamioi otuksen vilkkuvaksi merilumeksi. Kirjoita kommentteihin, pelkäätkö enemmän vampyyrikalmaria vai merikrottia? Helvetin vampyyrikalmari ei juo verta eikä hyökkää. Se metsästää harvoin, joten sen nimi on harhaanjohtava. Latinan infernalis-nimi johtuu sen synkästä viitasta ja punertavista sävyistä. Varhaiset valokuvat loivat sille demonin maineen. Sen pelottavat temput ovat silkkaa puolustusta, ananasasento, hehkuva lima ja fotoforien äkillinen sammutus. Tämän jälkeen se katoaa silmien edessä. Syvyyksissä tämä kalmari valitsee piiloutumisen, ei taistelun. Se toimii paremmin kuin mikään voima. Helvetin vampyyrikalmari kuvattiin yli vuosisata sitten. Syvänmeren robotit ja kamerat auttoivat ymmärtämään sen käyttäytymistä. Tutkijat huomasivat sisäänvedettävät filamentit. Ne olivat pitkien pyyntilonkeroiden sijaan. Kalmari harjasi niillä vettä. Sen ruokavalio oli yllätys. Se jahtaa vähän, mutta suodattaa paljon merilunta. Tämä sopii syvänteeseen täydellisesti. Se on ainoa elävä edustaja lajissaan. Tämä muinainen pääjalkaisten suku on säilynyt meidän päivimme. Kalmari helvetistä kuulostaa pahalta. Mutta helvetin vampyyrikalmari on selviytyjä. Se on peräisin kylmän ja pimeän maailmasta. Palaamme syvyyksiin vielä. Näytämme lisää hirviöitä. Tämä on kanava Maan olennot. Tilaa nähdäksesi lisää pelottavia löytöjä. Hei!